Jes. Tehdäänpä näin. Laitaisiin tuota vähän esitysmateriaalia. Tosiaan Tarmo Toikkanen ja tausta on sekä ohjelmoinnissa, ohjelmistokehityksessä, että psykologiassa, että designissa ja opettajan koulutusta ja kaikkea tullut tehtyä, että sillä tavalla katselen asiaa aika monisärmäisesti. Oletan, että jonkinnäköinen esityksen etusivu näkyy nyt siellä kaikille. Ja ajattelin ihan siis avata sitä niin kuin yleisesti ilmiönä ja käytännössä, että mistä me nyt siis puhutaan, miten siihen pitää suhtautua, ja sitten tosiaan Anne tarkemmin avaa sitten näitä esimerkkejä, käytäntöjä, ohjeita, mitä on jo kenties olemassa, mistä voi vähän ottaa vauhtia. Mutta ihan, että saadaan kaikki samalle viivalle. Ja eikä se perusjuttu tässä ole se, että tämä on muuttuva kohde, ei ole ohjeita, ei ole sääntöjä, ei ole kansallisia linjauksia juurikaan. No, katsotaan kohta niitä. Ja tämä kohde muuttuu, että se mitä nyt sanotaan, niin 3 kuukauden kuluttua on pikkasen jo vanhentunut, niin perusperiaatteet hyvä ottaa haltuun, niin sitten tiedetään, että miten tähän tulee suhtautua. Okei. Hoppilaa, miten tämä toimii? Näin. Okei, hei, tässä ihan sitten käytännön esimerkki. Viime joulukuussa ChatGPT oli uusi juttu, ja minähän lähdin sitä tietysti tutkimaan, ajattelin, että katso vähän, mihin rajat löytyy. Aloitin sille helpolla, että hei, kirjoita tiivistelmän Pähkinäsaaren rauhasta. Tällainen niin kuin klassikko historiatehtävä. Ja ajattelin, että tämähän on sille helppo, mutta pieleenhän se meni heti. Mutta ihan tämä, että miten siis, nyt kun me puhumme ChatGPT:stä tai siis puhumme generatiiviteksti suurista kielimalleista LLM, generatiivisesta tekoälystä, niin käytännössähän se, miten tämä tapahtuu, on se, että nämä mun antamat sanat muutetaan, käytännössä sanat vastaa siellä suurissa kielimallissa jotain tiettyjä numeroita tai tunnisteita. Muutetaan ne tästä näin. Ja sitten tämä tekoäly lähtee rouskuttaa. Se katsoo, että okei, tässä on nyt nämä 4 tunnistetta peräkkäin. Mikä sopisi viidenneksi? Eli se kielimallin perusteella, mitä sanoja tuppaa esiintymään näiden 4 sanan perässä. Ja sieltä tulee lista sieltä mallista ison laskentatyön jo perusteella tulee sitten tulos, tai että mitä sanoja siellä voisi olla, ja sitten se nappaa sieltä sitten jonkun parhaista, eli vähän randomia siinä mukana. Ja sitten se toistetaan sama, että kun siinä oli se 1 sana enemmän, niin toistetaan uudelleen. Ja siis todetaan, että kun olette huomanneet, kun olette käyttäneet, että kun ne sanat tulee tälleen yksi kerrallaan, niin se ei ole erikoisefekti. Tämä on ihan oikeasti se nopeus, millä iso datacenter-kone pystyy tätä vastausta tuottamaan. Eli voitte ihan laskea, että tämä ei ole halpaa touhua näin niin kuin energiankulutuksen laskennetehon kannalta. Mutta näin, tämä on tämmöinen tilastollinen niin kuin matriisi-algoritmileikki tuolle tekoälylle. Et sieltä se rouskuttelee, sitten jossain vaiheessa pysähtyy, että no niin, nyt tässä nämä olisi. Ja jotta tästä olisi jotain iloa meille, niin sitten käännetään tämä homma, vaihdetaan ne taas niin kuin sanoiksi, jota ihminen ymmärtää. Badabunkin. Tässä nyt niin kuin näkyy, niin pielehän se meni, että se yhdisti Pähkinäsaaren, jotenkin se meni Minskiin ja huha hei ja näin. Mutta sitten vastaava esimerkki viime toukokuulta Bing AI, joka sitten jo osasi ihan sivistyneesti sanoa, mutta eihän tämä nyt ole haastava juttu. Tämähän nyt on niin kuin Wikipedian artikkelista ensimmäinen tekstikappalehan on niin kuin se vastaus tähän, että eihän tämä nyt ole silleen haastava sinänsä. Mutta tämä on niin kuin, siis pointti tässä siis se, että tämä on se, miten se toimii, että se tekoäly sana kerralla, tai siis niin kuin tunniste kerrallaan katsoo, että mitä on niin kuin loogisia sopivia jatkoja tähän näin, ja vähän sattumanvaraisuutta mukaan, jotta tulee joka kerta vähän erilainen tulos, ja sieltä ne syntyy. Ja heitä tähän näin sitten kuvagenerointi, olette ehkä niitäkin nähneet, kivoja kuviakin nämä tekee. Tässä mä oon pyytänyt Stable Diffusionit antamaan mulle 2 kania ja porkkanan. Ja siis siten, tämä toimisi siten, että aloitetaan tuottamalla satunnaista kohinaa ja sitten tekoäly katsoo, että kuinka isolla todennäköisellä antaisin tälle kohinalle pisteet, niin kuin luokittelisin tämän, että tässä on 2 kania ja porkkana. Ja tietysti ne on tosi huonoja ne pisteet, mutta näitä tehdään siis tuhansia ja sitten valitaan niistä paras ja sitten lähdetään sitä eteenpäin ja taas tehdään tuhansia ja valitaan paras. Ja sitten kun tätä tekee silleen niin kuin tyyli 25 iteraatiota, niin kappas vaan, sieltä tulee 2 kania ja porkkana. Sitten kun otetaan vähän eri satunnaisnumeroilla, niin satunnaisaloituksella, niin sitten se tulee täysin erilainen kuva. Hienoa, hämmästyttävää, ihanaa, mutta tietysti sitten
Kun mennään katsomaan ihan lähelle, että kun nyt katsoo tuota vasemmanpuoleista kuvaa, niin joo, kanit ja porkkana, mutta jotain niin kuin traagista siinä on kyllä tuolle kanille käynyt, että ihan ei putkeen mennyt. Ja tämä on nyt se toinen oivallus, että teksti tuottava ja kuvia tuottava tai se tuottavat tekoälyt, että ne tekee virheitä ja ne tekee epäinhimillisiä virheitä. Ne on semmoisia virheitä, mitä ihmiset tekee, joten meidän ihmisten on hieman hankala ehkä havaita niitä tai ymmärtää, missä tilanteessa niitä tulee. Tämä on tärkeä silleen niin kuin pitää mielessä. Kuvageneraattori voi pyytää tekemään myös kaavioita, mutta siinä sitten se hauska juttu on se, että kun tarkemmin katson, eihän nuo kaaviot sisällä siis oikeita sanoja. Eli ne on kuvia, jotka näyttää kaavioilta ja siellä on niin kuin tuommoista niin kuin röpelöä, joka on vähän niin kuin tekstin näköistä, mutta oikeasti ei sitten olekaan. Että tavallaan sieltä löytyy aika nopeasti ne rajat. Ja sanotaan nyt, että tässä keväällähän se buumi oli kauhean kovimmillaan, GPT-4 oli tullut ja kaikki oli sille, että se osaa tehdä ihan mitä tahansa. Ja kesän aikana maailmalla on ehitty vähän jo testaamaan, että okei, mihin se oikeasti pystyy. Ja kyllä ne rajat sieltä löytyy. Tämä ei ihmistä ole korvaamassa ihan heti. Ja muutama perusjuttu nyt se, että puhutaan tekoälystä, niin me puhumme nimenomaan pääsääntöisesti generatiivisesta tekoälystä, joka on se uusi asia viime joulusta alkaen. Tekoälyhän on ollut. Tälläkin hetkellä useammalla meistä oli videokuvan tausta, oli tämmöinen virtuaalinen taustaseinä. Sekin on tekoälyllä tuotettu. Tekoäly haistelee, että missä tässä olisi kenties kasvoja sen rajat ja sitten taiteilee sinne taustan taakse. Se, että lähikaupassa ei banaanit koskaan lopu tai muutkaan tuotteet, johtuu hyvästä logistiikasta. Sekä S että K ovat jo pitkään käyttäneet tekoälyä tietenkin tämän logistiikan optimointiin, jotta niin kuin homma toimii tehokkaasti. Tekoäly tekee ison osan, tai siis on niin kuin mukana monissa arjen rutiineissa jo nyt. Se ei välttämättä vaan, niin kuin, se on niin kuin siellä taustaprosesseissa, se ei silleen niin kuin näy. Se vaan niin kuin tekee asioita, optimoi asioita meille ja yhteiskunta toimii hyvin. Mutta tietysti generatiivinen tekoäly on nyt sillä tavalla uusittu, että se tulee silleen niin kuin naamalle, se tulee näkyville. Ja toisin kuin nämä muut, että tavallaan se, että jossain organisaatiossa vaikka varjassa otetaan tekoälyä käyttöön vaikka jonnekin, en mä tiedä, vaikka oppilasarviointiin tai vaikka lukujärjestysten laatimiseen, niin se on niin kuin siis softan käyttöönottoprosessi ja se on niin kuin oma juttu. Se kun taas generatiivinen tekoäly on sille, että yksittäinen opettaja tai oppilas voi vaan niin kuin päättää, että minäpäs käytän tätä nyt ja teen sillä juttuja. Eli tämä on sillä tavalla hyvin erilainen tilanne. Okei. Pointti 3, Terminaattori ei ole tulossa, edelleenkään ei ole edes teoriassa tiedossa, että miten rakentaisimme yleisen tekoälyn, joka siis yleisesti ymmärtäisi, mikä on maailma ja että on joku yhteiskunta ja että näillä asioilla on jotain merkitystä. Eli nämä generatiiviset tekstikoneet, ne ei siis välitä niiden sanojen merkityksistä, ne on vaan katsottu, mitkä sanat liittyy toisiinsa siinä tekstimassassa, millä heidät on koulutettu. Eli siellä ei ole käsitystä siitä, että tässä olisi joku yhteiskunta ja että nämä sanat tarkoittaa jotain. Et se on tärkeä havaita. Siinä ehkä se haaste on se, että kun se generatiivinen tekoäly tuottaa kieliopillisesti virheitä tekstiä, kun se on koulutettu virheettömällä tekstillä, niin siitä tulee ihmiselle sellainen olotila, että ei vitsi, tuohan on fiksu ja filmaattinen ja sivistynyt persona, joka tuolla minulle vastailee, vaikka ihan oikeasti siellä ei ole mitään muuta kuin tilastollinen kone, joka pyörittää 100 miljardin parametrin kokoista matriisia ympäri ja sieltä nyt vaan tulee sitten tavaraa. Eli vaikka tämä ChatGPT ja generatiivinen tekoäly oli iso yllätys, niin se siis pointti on se, että se ei ole siis mullistava hyppäys eteenpäin. Osoittautui vain, että hyvän tekstin tuottaminen on yllättävän helppo tehtävä. Eli tässä ei niin kuin ole niin kuin kyse siitä, että siellä osattaisi nyt ajatella siellä konepelin alla tai ymmärtää asioita, vaan nimenomaan kyse on siitä, että tekstiä onkin aika helppo tehdä näillä malleilla. Pikkasen avaan historiaa tosiaan tuossa ennen kuin aloitettiin, puhuttiin Elisasta, joka oli 60-luvulla tehty, niin siis tekoäly niin kuin käsitteenä ollut jo
periaatteessa vuosina 1943 ja 1956 se lähti niin kuin oikeasti käyntiin. Ja siinä välissä oli odotukset kovat ja sitten vaan niin kuin teknologia ei riittänyt, ei saatu tehty niitä asioita, jotka teoriassa tiedettiin, että voitaisiin tehdä. Niin siinä oli tämä NS-tekoälytalvi sitten niin kuin 70-80-luvun kieppeessä, jolloin niin kuin, ettei tämä nyt vaan lähtenyt. Mutta viimeisen 10 vuoden aikana meillä nyt on se datan siirto, tallennus, laskukapasiteetti, kaikki kasvanut niin valtavasti, että nyt pystytäänkin tekemään juttuja. Ja eihän tämä ChatGPT-käytä niin kuin puskista tullut, että kyllähän sielläkin oli niin kuin monen vuoden työ taustalla, ennen kuin se sitten, että lähinnä vain se, että kun se pullahti nyt semmoisena, hei tässä on web-sivulla chattibotti, että se niin kuin tuli kaikkien naamalle, niin se tavallaan oli se, niin kuin se uutisarvo siinä. Mutta kuitenkin tässä sitä ollaan. Mutta ehkä se tässä voisi lainata itse asiassa kotimaista tutkija Pii Telakiveä, joka itse asiassa tämän viikon tiistain Hufvudstadsbladetissa totesi, nyt käännän vapaasti ruotsiksi suomeksi, että kuitenkin totesi, että tekoäly ei voi kritisoida, ei voi tehdä moraalisia johtopäätöksiä, siltä puuttuu sekä halu että tavoitteet, sen takana ei ole subjektia. Et se oli mun mielestä kivasti muotoiltu. Eli korostan taas sitä, että siis GPT-4:nkin, siis juu, valtava niin kuin tekstikorpusmassa, se syötetty sinne ja se tuottaa tekstiä, mutta et mikä tahansa, mutta että niin kuin aika moni alkaa nyt, on niin kuin tässä kesän jälkeen ruvennut puhumaan näistä plagiaattikoneina, koska sitähän ne tekee, ne niin kuin ottavat tekstiä ja sylkevät sen ulos pikkasen eri tavalla muotoiltuna. Ja jos jotain niin kuin omaperäistä tapahtuu, niin se omaperäisyys tapahtuu siinä promptauksessa, eli se ihminen kekkaa promptata jonkun niin kuin jännän yhdistelmän, että hei, anna mulle, kuvaile tota puoluetta X niin kuin autoa, niin sitten sieltä tulee uudenlaista tekstiä, jota niin kuin tavallaan ei ole olemassa, mutta se mielikuvitus ja se luovuus oli siellä ihmisessä, ei siinä koneessa. Mutta nämä on niin kuin tärkeitä, ja siis edelleen tällä niin kuin psykologin hattu päässä sanon tämän, että kun me ihmiset, kun me käymme chattikeskustelua tuommoisen kanssa, kun se tuntuu, että siellä on joku, kun se kerran noin niin kuin koherentisti juttelee, niin siinä tulee se illuusio, että me käymme dialogia jonkun kanssa, se vaikuttaa meihin, se muuttaa meidän ajattelua, se vaikuttaa meihin tunteisiin, ja meillä on paha tapa antropomorfoida kaikkea lähtien robottiimureista. Mutta tämä on niin tärkeää erottaa sinne henkilöstölle, myöskin niille opiskelijoille, että ei, että nämä koneet, ne ei ymmärrä, että miten ne sanat merkitsee, ne vaan ne niin tekee valtavaa sudoku-haastetta sen promptauksen perusteella. Se on niillä ihan sama, että mitä ne sanat merkitsee, tai siis ne ei tiedä, mitä ne sanat merkitsee, ja siellä ei ole mitään taustalla mitään, mikä niin ymmärtää, että, ne että täällä on joku yhteiskunta, että näillä on jotain merkitystä yhtään mihinkään. Siltä voi pyytää ennusteita, ja se tai mielipiteitä, mutta ne on ihan vaan niin kuin tilastollisia, että mitä sanoja voisi peräkkäin laittaa. Siellä ei ole mitään arvottamista, mitään sellaista, siellä ei ole tunteita. Ja viimeisenä tuolla se konfabulointi, mitä mediassa yleensä puhutaan hallusinointina, eli sieltä tulee tarinaa, kun pyydät, niin tulee juttua, vaikka ei tietopohjaa olisikaan. Eli tätä ei voi, niin kuin hakukoneena tämän käyttäminen on pikkasen hämmentävä ratkaisu, minkä Microsoft on tehnyt, mutta kun kerran sitä asiakkaat tai käyttäjät ehkä haluaa. Mutta tämä on ehkä se tärkein, että ymmärtää, että tämä on pelkästään tilastollinen kone, ja se, että me jollain tavalla vaikutumme niistä tuloksista, niin se tapahtuu meidän aivojen sisällä. Se on mutta tämä kone, tilastokone ei tosiaan ajattele. Siellä ei ole sielua, siellä ei ole tahto. Että tätä niin kuin vaikea olla korostamatta tätä liian paljon. Ja se ei muutu miksikään, ihan sama, vaikka sinne ladataan kuinka paljon lisää sitä tekstimallia sinne aineistoon, että se ei muuta se toimintatapaa, vähän niin kuin Asko tuossa sanoi. Pari juttua ehkä, mitkä on silleen niin kuin, mitkä niin kuin huolettaa, ja nämä on semmoisia, mitä olisi hyvä miettiä näissä niin kuin teidän ohjeistuksissa, että miten tähän asiaan tulee suhtautua. Ensimmäinen, tietosuoja. Vanha perussääntö, eikö niin, jos et maksa palvelusta, niin sinä olet se myytävä tuote. Jos te käytätte maksutonta tai opiskelija käyttää maksutonta tekoälypalvelua, niin hänellä ei ole mitään kuluttajansuojaa, ei mitään asiakkaan oikeuksia. Eli
lähtökohtaisesti voitte lähteä siitä, että kaikki mitä te syötätte näihin järjestelmiin, tullaan käyttämään järjestelmän koulutukseen, voi tulla jonkun muun promptauksessa vastauksena. Eli älkää laittako näihin mitään, mitä ette voisi julkaista internetissä muutenkin. Ei kannata niin kuin strategia-asioita kysellä tekoälyltä, että hei, onko tämä hyvä ja muotoilisiko tämän paremmin ja näin. Et ei mitään, mitä ette voi julkaista. Toinen on sitten tekijänoikeudet. Anteeksi, minun pitää päästä mun tekoäly, eli kissa ulos näköjään. Se on sitä mieltä, että hän on väärässä huoneessa. Yes. Tekijänoikeudet. Näihin koneisiin on siis tosiaan syötetty suunnilleen koko internet ja kirjat ja mitä kaikkea muuta. Ja tavallaan se, että kysyttiinkö tekijöiltä lupaa. No ei kysytty. Ja onko tämä fair use? Vähän samaan tapaan kuin Googlen hakukoneen indeksoinut koko internetin. Saiko näin tehdä? No kyllä sai. USA todettiin, että se on fair use, että tämä ei niin kuin haittaa niin kuin niiden sisällöntuottajien tekemistä. Mutta se, että sinne on nyt syötetty kaikki tekstit, kaikki valokuvat, kaikki taide, niin menikö tämä nyt oikein? Oikeuspäätökset ovat tulossa, kunhan ehtivät. Ja siinä vaiheessa voi hyvin olla, että todetaan, että nämä jutut on täysin laittomia, tai niistä pitää maksaa tekijöille. Tekijänoikeusjärjestelmät varmaan mielellään ottaisi näissä siivun itselleen. Mutta tavallaan kysymyksiä siitä, että saako tietokirjailijan kirjan indeksoida tekoälyyn niin kuin aina, vai saako se kirjailija kieltäytyä, saako se kirjailija edellyttää maksua, vai saisiko indeksoida vain sellaisia asioita, joihin on annettu lupa. Nämä kaikki on täysin auki. Eli nyt taas sekin, että jos lähtee rakentamaan kauhean isoja hienoja juttuja tekoälyä käyttämällä, niin on mahdollista, että vuoden päästä se kaikki on niin kuin lainvastaista ja siitä voi oikeasti tulla niin kuin seuraamuksia. Eli ehkä lähtisi niin kuin rakentamaan mitä niin kuin rahalla myytäviä tuotteita kovin paljon tekoälyn tuotosten varaan, koska siinä voi käydä kohdaisesti. Okei, kolmas huoli on se, että jää se kognitiivinen ponnistelu pois. Eli no joo, tämä ei tietenkään meille opettajille ole mitään uutta, mutta toki tietenkin se tehtävä suori menee nopeammin. Kirjoita se tiivistelmän pähkinässä rauhasti, jos joku kone sen tekee, tai copypastaat netistä, tai kysyt kaverilta, tai pyydät tekoälyisen kirjoittamaan, niin se on paljon nopeampaa, mutta tapahtuuko oppimista? No ei tietenkään. Eli nyt eli tavallaan se, ja tämä on nyt niin kuin siinä, kun ruvetaan niitä ohjeita miettimään, että se, että puhutaanko me tekoäly, niin kuin, onko se opiskelun tukena tai opiskelun apuna vai onko se oppimisen apuna. Että jos on oppimisen apuna, eli tavoitteena on oppimisen tehostaminen, niin silloin ne käyttötavat on erilaisia. Kun taas jos puhutaan opiskelun avusta, niin sitten siinä voi ajatella, että millä mä pääsen niin kuin minimoimaan työmäärin, että mä pääsen kurssista läpi. Se on apua opiskeluun, se ei sinänsä paranna oppimista lainkaan, mutta eli tätäkin kannattaa silleen miettiä. Mutta tämä ei ole siis pelkästään opiskelun ja oppilaitosten ongelma. Tämä sama ongelma tulee tietysti myöskin työelämään, että jos ihmiset yhä enemmän alkaa niin kuin luottaa siihen, että tekoäly tekee jotkut asiat meidän puolesta, eikä tarvitse itse tehdä, eikä tarvitse tehdä ja ymmärtää, että miten tämä menee, niin eipä sitä myöskään osata korjata ja sitten lopulta, että tiedetäänkö me edes, mitä se pitää sisällään. Tässä on nyt kevään aikana moni todennut, että no hei, ei enää tarvitse koodausta opiskella, että hei, tekoäly tekee koodia. Joo, tekoäly tekee koodia, koska esimerkkejä on paljon, se on aika systemaattista tavaraa, mutta sitten ne valitit kysymykset, että ymmärretäänkö me oikeasti, mitä tämä koodi tekee, jos kukaan meistä, meidän firmassa ei osaa tehdä tätä koodia, että se vaan tekoäly teki ja se näyttää toimivan, niin onko siellä takaportteja, onko siellä tietoturva-aukkoja, eipä sillä porukalla ole sitten kykyä arvioida tällaisia asioita. Että nämä on semmoisia, mitä ehkä kannattaa miettiä. Neljäs pointti, nämä ei ole puolueettomia laitteita. Jos ja kun ne on amerikkalaisten firmojen tekemiseen, ja seurataan amerikkalaista oikeuskäytäntöä ja etiikkaa, moraalikäsityksiä, eli mitä aineistoja sinne on imuroitu, ja nämä kaikki palvelut, mitkä on rakennettu, se ei ole pelkkä raaka kielimalli, vaan sen jälkeen sitä on siis ihmistyövoimalla halpatyömaissa tuhannet ihmiset käyttäneet, siis kymmeniä tuhansia tunteja siihen, että tätä tavaraa, tätä on niin kuin jatkokoulutettu, jotta se ei vastaa väärällä tavalla. Eli se ei anna vihapuhetta ja ei anna tehdä natsivitsejä ja mitä kaikkea muuta.
mutta lähinnä hyvä tiedostaa, että nämä on niin sellaisia ehkä itseäänselviä, mutta mitä kaikkea muuta siellä on, minkä näköistä aromaailmaa se tuo, millaisia vastauksia täältä tulee, se riippuu siitä firmasta, joka tämän on tuottanut ja miten ne haluaa, että miten tämä toimii. Eli taas te niin kuin sen tekoälyn käyttäjänä, niin kuin, siellä on tämmöinen niin kuin näkymätön etiikkapoliisi, joka on jotenkin päättänyt, että mitä tämä juttu tekee, ja te vaan, teille sinä saa näkymään noihin sääntöihin, että miten se pelaa. Eli sieltä ei saa puolueetonta tietoa, ja noin muutenkin sitten, kun se sitten lähtee laukalle välillä, niin tuleeko sieltä edes oikeaa tietoa. Ja ehkä se viimeinen kysymys sitten on se tosiaan, että siis yksi tämmöinen niin kuin tekoälyprompti on siis kymmeniä tuhansia, satoja tuhansia kertoja kalliimpi laskea kuin, niin kuin tyyliin Googlen verkkohaku. Eli jos miljardi ihmistä siirtyy käyttämään näitä, niin siis missä on ne datacenterit, missä on se ne hiilikaivokset, joilla tuotetaan se sähkö, jolla tämä koko homma pyörii. No ne hiilikaivokset on käytännössä Kiinassa ja Afrikassa tietenkin, mutta siis no niin kuin valtaosa. Mutta tämä on semmoinen asia, mitä niin kuin on hyvä kanssa miettiä, että tämä ei ole ihan ilmasta. Ja ehkä mä lopetan tämän alustuksen muutamaan tämmöiseen niin kuin tällä hetkellä mun mielestä pinnalla olevaa tai niin kuin hyvää tämmöistä kehityskaarta, jota hyvä niin kuin pitää mielessä. Gartnerin hypekäyrä pätee tässäkin. Keväällä on ollut odotukset tosi kovalla, ja nyt tosiaan, niin kuin mä vähän sanoin, että alkaa niin kuin osoittautua, että kun sitten ihan oikeasti laitet, että sit se, niin tietysti puheita, että juu, että kyllä tekoäly tekee nyt meille, että niin kuin markkinointitekstit ja kaikki muut, mutta sitten kun ne oikeasti on laitettu tekemään, niin siinä onkin huomattu, että no ei se nyt riittävän hyvä ole, jos niin kuin vaatimustaso on yhtään. Että tietenkin jotain tehtäviä se tekee, että monien meidän työssä on sellaisia tehtäviä, joissa ei tarvitse olla ihan kauhean luova, ja tavallaan niin kuin tuotetaan semmoista niin kuin standardiviestiä, sähköpostia tai jotain tapahtumakutsua. Siinä tekoäly voi ihan hyvin nopeuttaa, tehostaa sitä omaa työtä, mikä siinä. Mutta ne rajat tulee yllättävän nopeasti vastaan myöskin GPT-4. Toinen semmoinen jännä juttu on se, että niin kuin nämä tekoälyä tuottavat firmat on todennut, että tästä niillä ei ole vallihauta. Että kun ne on rakentanut nämä jutut, niin ei ole mitään, ne ei voi niin kuin millään tavalla suojata sitä ikään kuin sitä heidän tuotettaan. Tässä on jänniä tutkimuksia ollut, että tosiaan GPT-4, joka on niin kuin vaatinut ihan valtavasti asioita, niin siis tutkijat ne niin kuin kehitti ensin niin kuin tyyliin eri tavalla varjoimalla 1000 erilaista promptia eri elämän alueista, ja pisti ne promptit GPT-4:lle, otti ne vastaukset talteen, ja käytti näitä prompteja ja vastauksia, eli hyvin rajallista tietomassaa oman tekoälyn kouluttamiseen, ja sitten se on niin kuin 20% yhtä hyvä kuin GPT-4. Padabung. Ja tästä siis seuraa se, että vaikka GPT-4 ja muissa ehkä on sitten näitä turvamekanismeja, että se ei tarjoile vihapuhetta tai muuta, näiden omien mallien rakentaminen on naurettavan helppoa. Eli rikolliset käyttää näitä jo nyt, ja jos nyt katsot, niin kuin sovelluskaupoista löytyy siis kymmeniä tuhansia tekoälysovelluksia, 95% niistä luultavasti rikollisten tekemiä, loput on huijauksia, jotka vaan niin kuin ottaa rahaa välistä, kun ne heittää GPT:lle sen kyselyn ja antaa vastauksen. Siellä on joitain ihan oikeasti hyviäkin, mutta niin kuin kansi sillä niin kuin olla varuillaan tuolla, että siellä on, se on niin iso niin hypebuumi nyt, että siellä on kaikki rikolliset liikkeellä ottamassa rahat pois hölmöiltä ja haittaohjelmilla hyökkää loppuihin. Mainitsen Finnish GPT:n. Turun yliopistossa on kehitetty suomalainen kielimalli, johon on syötetty muun muassa kansalliskirjaston arkiston sisältö, mitä siis ei ole GPT-4. Siinä on nyt siis kielimalli, joka on avointa lähdekoodia avoimesti käytettävissä, ja joka on niin kuin varmaankin se paras suomenkielinen malli, ja siihen on nyt niin kuin about kaikki se materiaali, mitä on olemassa syötetty, että isompaa siitä ei enää tulekaan. Mut se, mitä näkee, että nyt tulee mahdolliseksi, että voidaan ottaa joku tämmöinen foundation-malli, Finnish GPT tai GPT-4, ja sen päälle voidaan lähteä rakentamaan. Eli teilläkin ikään kuin, että teilläkin jo tällä hetkellä se ehkä vielä on vähän niin kuin enemmän rakentelua, mutta muutaman kuukauden päästä, puolen vuoden päästään niin kuin ihan standarditoimenpide, aika halpa, että voidaan syöttää oma intranet ja omat ohjeistukset tuommoisen foundation-mallin päälle, ja saadaan aikaan chattibotti, joka osaa niin kuin opastaa vaikka henkilöstöä tai opiskelijoita teidän
tietomassan perusteella, mikä on ihan kiinnostava juttu. Maailmalla tekoälytutkijat tykkää puhua P-doomista, eli todennäköisyys sille, että ihmiskunta tuhoutuu. Ihan kaikilla se ei ole nollassa se P-doom, että jotain jännää tässä on. Ehkä se käytännössä se todennäköisin tuhoutumistapa on juuri se, että hiljaksiin, kun generatiivinen tekoäly yhä enemmän alkaa tekemään niin kuin ammattilaisten asioista, niin hiljaksiin ammattilaiset ei enää osaa tehdä niitä itse. Ja jossain vaiheessa voimme olla siinä tilanteessa, että jossain Googlen kokoisessa firmassa kukaan ei tiedä enää, että miten voitaisiin korjata, kun se tekoälyllä niin kuin tehostettu hakukone tai mikäli alkaakin toimia jollain tavalla jännästi, niin kellä ei enää osaamista niin kuin muuttaa sitä, kun ollaan niin kuin, ulkoistettu ajattelua näille tilastollisille malleille, jotka eivät ajattele. Niin se on ehkä semmoinen todennäköisin, mikä itselle tulee mieleen. Toisaalta tässä kesällä myöskin tuli jännää tutkimusta siitä, että kun näitä tekoälyjä koulutetaan aineistolla, jossa on tekoälyn tuottamaa sisältöä, niin ne mallit ennen pitkään luhistuu. Eli kun se tekoälyn tuottama sisällös on tietynlaista niin kuin semmoista kohinaa, niin se kohina voimistuu ja lopulta ne ei enää pysty tuottamaan mitään järkevää. Eli tästä voi ehkä tehdä se johtopäätöksen, että nämä ei tule pärjäämään ilman ihmisiä. Ilman, että siellä on ihmisten tuottamaa sisältöä, niin nämä mallit niin kuin luhistuu omaan kohinaansa. Ja ehkä viimeisenä, että se on ehkä semmoinen toivon pilkahdus, että meitä ihmisiä tarvitaan, jos ei muuta, niin että me syötetään sitä jotain pixidustia siihen juttuun, jota ilman nämä hommat ei toimi. Ja viimeisenä mainitsen vielä, että hei, tosiaan EU:ssa on AI Act loppusuoralla, eli tässä varmaan puolen vuoden sisään tiedetään, mitä se tarkalleen tulee sisältää, eli EU-tasolla säädellään tekoälyä. Se siis on ollut jo monta vuotta tekeillä ennen ChatGPT:n nousua, eli siellä lähdetään käytännössä siitä, että tekoälyn, että sieltä täytyy olla riskit hallittuna, se pitää olla ihmiskeskeinen, sen täytyy olla turvallinen, luotettava, auditoitava. Tällaisia vaatimuksia tullaan ihan suoraan asettamaan tekoälyratkaisuille. On tekeneet sitten veroehdotuksia tai rekrypäätöksiä tai sitten tuottaa vaikkapa tuota fiktiota podcast-firmalle, ihan sama. Niin tämmöisiä asioita siellä on tulossa. Mutta tässä oli minun alustukseni